Pari pakettia tuli ja sieltä on näköjään kulma vähän auki. Vilkastaan mitä näissä paketeissa on. Tehdään tämmönen unboxausvideo, eli pitäisikään meidän tuosta kurkata. Alko satamaan ihan kunnon. Siinä on ihan kunnon boksiteline näköjään. Tässä on tuota menneen laitaan. Siinä on... Mikähän tämä rasian koko on? Onko tää niinku L-kokoinen? 355x20x30x50. Eli tää on tämmönen, missä on... Se on 4 kappaletta rasioita. Mä luulen, että siihen mahtuu kyllä yhden reissun jikit. Jos lähtee jikillä pyytämään, niin varmaan tämä enempää laatikoita ei tarvi. Onko täällä? Siellä on vielä tarranauha tuolla. Eli jos on kaide veneessä, niin sen saa kaiteen ympärille ja se pysyy siellä. Kantokahvat löytyy. Ja tässä on eessäkin vielä. Siihen saa vähän puntaria ja mittaa. Ja sitten voi laittaa vaikka tuota perukkeet semmoseen pikkupussiin, niin mahtuu kaikki tuonne. Ja sivusta löytyy kans. Mä voisin tuosta veneen varustelusta tehdä videon, mulla on jotakin varusteita on siinä, mä oon laittanut, niin lisätään tämä vielä siihen. Mä en oo sitä tehnyt videota, katsotaan se sitten myöhemmin. Tuossa on sitten vielä toinen pienempi tasku. Siellä on reikäpohjassa vesivalluu sieltä. Siellä on muutamat taskut tuolla samanlaiset kuin täällä, mahtuu tuota pientä tavaraa sinne. Ja tää on ilmeisesti, tää on vähän niinku varsinainen varustelaukku. Pakko kokeilla silti. Tuokin kyllä menee siihen, että jos... Varsinkin, no tästä jos ottaa pienemmän rasian mukaan, niin semmonen yksi rasia mahtuu ja... Voi tehdä semmosia täsmäreissuja. Täälläkin on tarranauho takana ja... Katotaanpa mitä toisessa laatikossa on. Ja monesti kun mä lähden kalalle, niin mulla on ämpäri mukana. Mulla on ämpärissä niitä rasioita, niin onhan tuo tavallaan kätevä ratkaisu tommonenkin, että ne mahtuu yhteen kaikkia. Siellä on jikejä. Eli Hostakevalle jikejä löytyy paitsi myöskin. Tässä on... Mikään tämä koko on? Onko täällä sanottu missään, paljonko se painaa? No se on 26 senttiä, mä veikkaan, että se on... Joo. On iso pyrstö. Varmaan aika voimakas on potku tässä. Ja... heittelyyn käy, mutta sitten myös uisteluun oikein hyvin. Siinä on vähän tommoista, en tiedä mikä väri tämä voisi olla. Punapäinen ahven. No on siinä jotakin samanlaista. Vähän tommonen erilainen väri. Sitten on... Siinä on taimene kirjolohen väristä. Ja tämä oli 18. Mä veikkaan, että tämän paino on jossakin siellä 6-70 ramman kieppeillä. Eli menee, tää on sieltä kevyemmästä päästä haukisäden. Ja siinä olisi keväällä ollut tykkipeli. Mä tuli ihan niitä kaloja muillakin sädeillä, mutta tuokin olisi toiminut siinä varmasti. Siinä on vähän vihertävää, mikä väri tässä on. Green attack, eli viheriä hyökkäys, kyllä. Vihreä siirtymä, se on tässä. Tää voisi olla hyvä semmoisessa vesissä, missä on istuttua kirjolohta. Siinä on vähän samoja värejä on. Ja pikkusen leualle paino, jos syvemmässä vettää, mutta muuten vähän pitemmällä siimalla, niin hauki kyllä löytää sen sieltä. Täällä oli vielä pari. Tässä on 22 senttinen. Siinä on ihan ahvenen värinen perinteinen piretikier. Tuolla on vähän tummempaa väriä. 18. Se on transparentti, eli läpinäkyvä. Siinä on käytetty tämmöistä kirkasta. Sieltä näkyy käytännössä läpi tuolta. Aika erikoinen. En ole kirkkaita läpinäkyviä tommosia sädejä paljon nähnyt. Tuossa on oikeastaan ensimmäinen, mitä tulee mieleen. Monesti ne on semmosia, jotakin, siinä on pohoja joku värinen, mutta tuossa on varmasti hyvä tuokin. Siinä on kans periaatteessa läpinäkyvä, mutta sitten siellä on hilettä tuolla. Kultahilettä, se tekee väriä siihen. Siinä on kaksi aika härskiä väriä. Näitä täytyy kyllä lähteä kokeilemaan jossakin kirkkaassakin vesissä. Nää vois olla semmosia. Jos kalastettais haukia niinku lohta, niin nää olisi semmosia syksyn värejä.
loppukesän tummia värejä. Lähdetään testailemaan noita. Sitten oli vielä jotakin mapoja. PSX 708. Nyt on kyllä, täällä on kyllä pilikkivapa. Tai sit, no niin, mä ajattelinkin, siellä on matkavapa. Kyllä menee melkein taskuun tämmönen teleskooppi. Ja tämän saa laittaa, se tulee näin ja tämä kääntyy täältä. Oliko se on pitkä, jos on 702, niin se on, no se on sen 20 sitten pitkä. Tää on kaupunkikalastajalle hyvä, kun voi vaikka reppuun laittaa virveliä ja nykäistä se siellä. Mulla ei ikinä ole teleskooppivappaa ollutkaan, mutta nyt testataan miten se toimii. Mitähän se, se on pakattuna kokonaismittaa alle 40 senttiä. Käydään sitä kokkeille, miten se pellaa. Näitä ei kannata liian tiukkaan kiristää näitä osia, se on sitten jumissa ja se on hankala saada kasaan näistä. Katsotaan mikä tämä on. Blacksock 702ML. Onko tämä perinteinen jigivapa? 7-20 rammaa, eli periaatteessa ihan perinteinen jigivapa. Tai sitten semmoiseen lippakalastukseen tai ihan tämmöiseen 20 pitkä jokikalastukseen, kun mennään vähän pusikkoja pitkin, kuletaan siellä. Tämmöinen 20 pitkä vapa on oikein hyvä. Mä oon näitä käyttänyt vuosikauden. Sitten kun lähdetään kalastaa johonkin avonaisempaan maastoon, varsinkin järville, niin ei haittaa vaikka vähän pidempi, mutta tää on perinteiseen puro- ja jokikalastukseen just huippu. 20 rammaa asti voi heittää ja se riittää käytännössä aina. Täällä on UL. Olisikohan tämä sitten... Kyllä. Eli samanlainen, mutta ultralaitti. Todella herkkä vapa. 1-6 grammaa. Huhhuh. Nyt on kevyt setti. Sitä 98 pitkä. Sanat nuo pois mun sädi. Eli tää oli mediumi laitti. Ja toinen ultralaitti. Ja sama mittasi. Ei oo, tää on 198 ja 20. Katsotaan, täällä oli vielä yksi vapa, mikäs täältä tulee. 702L. 20, 3-12. Se on oikeastaan tuosta välistä. Eli tässä on käytössä kolme erilaista vappaa, missä on vähän samoja ominaisuuksia, mutta tässä mennään niin kevyimmästä raskaimpaa. Tämä kevyin on 2 metriä 6 grammaa asti, sitten 3-12 rammanen 20 ja sitten siitä 7-20 grammaa on myöskin 20. Näillä kevyimmillä vavoilla on mukavampi kalastaa monesti mitä raskaammilla. Mäkin olen keväällä nyt kalastanut haukea niillä raskailla seteillä. Ja siinä on se, että tietenkin ison kalan kanssa sulla ei tule ongelmia, mutta sitten kun tulee sitä kilon kahden kallaa, jos vavassa viehesuositus on vaikka 200 grammaa asti, niin silloin semmoinen pikku hauki siellä siivan päässä, niin se ei oikein tunnu miltään. Silloin olisi paljon mukavampi kalastaa näillä. Eli jos ei tavallaan aio käyttää isoja vieheitä, heittää pienempiä vieheitä ja saaliskalat on todennäköisesti pienempiä, niin ehdottomasti kannattaa käyttää kevyempiä välineitä, koska se on paljon mukavampaa kalastaa niillä. Sitten vavat takaisin tonne. Mä laitan nuo jikit, voisi lajitella tuohon boksiin. Mulla on tuolla nyt vähän erilaisissa laatikoissa nuo jikit, niin voisi laittaa ne tuonne ja katsotaan sitten tuo venehomma tuosta myöhemmin. Mulla on oikeastaan vapaatelineet siinä paikallaan. Mä oon vapaatelineet laittanut uistelua varten ja sitten siinä on, mitähän muuta, siinä on se rosteriboksi on siellä ja sitten voisi tehdä aika piankin videon sitten. Näitä me lähdetään kokeilemaan sitten UL-settejä. Nämä ei välttämättä varsinaisia jikivapoja ole, että nämä on tämmöisiä kevyempiä, mutta kyllähän näillä jikiä voi heittää. Ja varsinkin tämä UL-vapa, niin semmoisia mikrojikikalastukseen se on täydellinen. Pieni jikipää ja oikein herkkä kalastaa tommosena. Se on kyllä mielekästä hommaa. Sitä on tullut tehtyä monesti. Mulla on noita kevyempiä vapoja ollut ja se on eri tavalla mukava. Siinä oli unboxaus. Eli matkavapa. Muutama kevyempi vapa ja vähän sädiä ja sitten siinä oli tuo laukut. Nyt lähdetään täyttämään nuo jikit. Siinä oli unboxaus tältä erää. Mä laitan näistä linkit tuohon videon alle. Käy vilkaisemassa sieltä. Nyt aletaan virittelemään jikit tuonne rasioihin ja eikä siinä. Palataan ensi kerralla. Kiitoksia. Moi.